Ja sitten lahnaa. On yksi niitä saatavimpia olevia kaloja, mutta joku työvaihe voi olla erittäin hankala. Eli nyt katsotaan, miten me saataisiin siitä vileitä irti. Lahnaahan voi käyttää monella tavalla savustettuna suomuneen päivineen, suolistamalla vaan pois suolet ensin, keittämällä suomuneen päivineen. Kun vaan muistetaan, että ei käytetä liian kovaa lämpötilaa siinä keittämishommassa, niin suomut pysyy paikalla ja sitten ottaa täysinä levynä irti keittämisen jälkeen. Mutta kun lähdetään tekemään nyt vilettä tästä lahnasta, niin kannattaa nyt ensinnäkin suolistaa se. Siellä on semmoinen paksu ilmarakko. Jos se jää tuohon veite eteen, niin siinä voi käydä sitten sillä tavalla, että siinä saadaan vähän aikaa puntuilla, kun ne on muutenkin niin kovat nuo lahnan kylkiruodot. Otetaan nuo eväät samalla tässä jo pois. Ei tarvita taaskaan sitten lautaa vasten hangata, eikä suomut lennä liian pitkälle, kun tehdään saksilla tämä homma. Lusikka on oiva apuväline tässä suolien poistohommassa. Eli koukataan täältä, niin ei tarvita tuota veihtikättä taas liata sitten ja olla pesemässä silloin, kun lähdetään sitten ottamaan niitä vileitä irti. Ja nyt on ainoa näissä särkikaloissa, särjen sukuisissa kaloissa, lahna kuuluu yksistään niihin, että tämä vileotto on vähän erilainen kuin muissa kaloissa. Vileen ottaminen aloitetaan täältä sisäpuolelta, työntämällä tuo veiten kärki läpi, tuosta selkärangan yläpuolelta. Tämä on sitä voimia kysyvää hommaa sitten käsille, miten me saamme sen kulkemaan siellä. Mutta ei irroteta vielä tätä vilettä kokonaan, vaan jätetään se sitten tähän paikalleen ja mennään tälle toiselle puolelle. Ja otetaan tämän jälkeen sitten tämä toinen vile täältä irti. Koetellaan sieltä ruotojen välistä työntää tuo veihti mukavasti johonkin välikköön, että me saamme sitten tuo vile irrotettua viiltoliikkeellä. Tämän jälkeen vasta sitten katkaistaan täältä nämä vileet etupuolelta ja toinen vile tuolta alapuolelta. Kylkiruotojen poisto lahnasta on pikkusen kanssa taas mutkikkaampi kuin muista kaloista. Eli tämä tekee erittäin suuret koukut täällä peräpäässä. Niin se ensimmäinen viilto kannattaa tehdä täältä häntäpäästä. Eli ottaa nämä kylkiruodot täältä irti. Ja sitten otetaan ihan normaalisti täältä etupuolelta niin kuin muissakin kaloissa. Tuolla tavalla ja täältä sama homma koukataan. Ja viiletään nuo kylkiruodot tuolta. Ja nahottamisessa sitten kannattaa olla erittäin tarkka. Tätä lauvan pinta on tosiaan puhas. Ja varovasti, kuka lahna osaa nahottaa, niin sen jälkeen kaikkien muihin kalavileihin nahottaminen on erittäin helppo homma. Lähdetään ihan normaalisti tulemaan täältä. Pikkuhiljaa edetään ja katsotaan riittääkö meillä veitessä mitään, mutta koitetaan ottaa kaikki niin tarkasti tuolta pois, että mennään vaikka ihan hiljalleen tällä tavalla ja saadaan se nahka sitten jäämään tuohon. Näin. Otetaan tuosta toisesta. Pikkusen pitempi-teräinen veihtikin olisi hyvä olla aina nahottaessa, mutta meillähän on kotona sitten kaikennäköistä muuta semmoista pitempää mallia, niin niilläkin on sitten hätätilassa hyvä vaikka tehdä tämmöistä nahoitushommaa. Puhistetaan pikkusen tuota lauvan pintaa ja katsotaan mitä hyvää me vielä voitaisiin tästä lahnasta saada näistä lahnavileistä niin ihan täysin ruodottomana. Kylkilinjaa pitkin tullaan tuossa.
Ja käännetään tänne alas. Missä kohti ruoto tökkää. Tullaan vielä vähän alemma ja tullaan tuota pintaa pitkin tänne. Siinä on lahnassa täysin ruodotonta vileosaa. Ja tästähän sitten voi vaikka kääryleitä pyöräytellä ja pistää pannu uuniin tai tehdä ihan mitä vaan keittää. Erittäin herkullista. Ja tähän kun laskee vielä sitten kerran vanhan ajan lihamyllyllä läpi, niin saadaan erittäin hyvä pikkusen rasvasemman kalan makuinen kalapihviaine. Katsotaan vielä tuossa toisesta vileestä tuo täysin ruodottama osa irtiotto, eli tuosta mennään tuonne ja tästä. Tällä tavalla me saamme lahnasta sitten kaikki herkut irti. Ja lahnahan on niitä kaloja, että niitä meillä on sitten jokaisella aika helppo hankkia ja saada, että ylitarjontaankin välillä tuntuu olevan. Käyttäkää hyvää ruoka-ainetta hyväksi lahnan kanssa.